Huomenna eroamme ja juhlimme sitä kuin olisimme voittaneet Veikkauksen pääpotin. Samana yönä hän kuoli rakastajattarensa sänkyyn hotellihuoneessa, ja vain minä tiesin koko totuuden. 3. hääpäivällemme valmistamani illallinen jäähtyi massiivisella tammipöydällä. Tuijotin kynttilän ohutta savua, joka värisi vanhempieni ja isovanhempieni valokuvien vieressä lipaston päällä, sydän kylmempänä kuin karjalanpaisti ja perunamuusi, joiden pintaan oli jo noussut samea rasvakerros. Viimeinen luopumuksen kyynel, jonka olin niellyt 1000 vaimona vietetyn päivän aikana, oli vihdoin kuivunut. Ovenkahvan naksahdus kaikui yön hiljaisuudessa, toi mukanaan halvan naisten hajuveden tuoksun ja ilmoitti tuhoisan myrskyn, joka oli iskeytymässä elämääni. Voiko naisen äärimmäinen uhrautuminen muuttua näkymättömäksi veitseksi, jolla hän lopulta tuhoaa kaiken, mitä hänellä on jäljellä? Kello näytti tasan 9 illalla. Olin keskittynyt pieneen keittiöön ja asettelin huolellisesti alkupaloja sekä illallista, jota Aleksi niin kovasti rakasti. Oli 3. hääpäivämme. 3 vuotta ei ole pitkä aika ihmisen elämässä, mutta se oli riittänyt kuivattamaan nuoruuteni ja kärsivällisyyteni. Olin siirtänyt itseni taka-alalle, luopunut urastani, hoitanut kodin, palvellut mieheni perhettä ja jopa kerännyt jokaisen euron säästöistäni, jotta Aleksi voisi avata oman lakitoimistonsa Helsingissä. Ja silti kaikki tuo uhraus oli saamassa vastineeksi äärimmäisen katkeran lopun. Ulko-ovi sulkeutui terävällä pamauksella. Aleksi astui sisään yllään kevyt punaviinin tuoksu sekoittuneena naistenhajuveteen, joka oli imeytynyt hänen kaulukseensa. Hän ei katsonut katettua pöytää kertaakaan. Hän heitti suoraan nipun valkoisia papereita lasiselle sohvapöydälle. Paperin osuminen pintaan rikkoi hiljaisuuden. Katso asiakirja. Huomenna aamuna jätämme sen käräjäoikeuteen. Hän sanoi sen kylmästi. Katseeni pysähtyi yläreunaan lihavoituina painettuihin sanoihin. Avioeroa ja omaisuuden ositusta koskeva sovintosopimus. Jokainen kääntämäni sivu tuntui veitseltä, joka katkaisi viimeisenkin kärsivällisyyteni säikeen. Aleksi oli niin kokenut juristi, että hän oli laskenut jokaisen yksityiskohdan jättämättä ulospääsyä vaimolle, joka oli antanut hänelle kaiken. Sopimuksen mukaan asunto, jossa asuimme Helsingissä, jäisi hänen perheelleen. Mikä ironia. Jotta asunnon ostoon tarvittavat 50 euroa käsirahaa saatiin maksettua, äitini oli sydän murtuneena myynyt isovanhemmilta perityn pienen maatilan ja pellot Hämeen maaseudulta. Silti paperilla asunto oli merkitty appeni nimiin. Aleksi jätti minulle avokätisesti perheen ainoan auton, mutta sen mukana myös raskaan pankkilainan, jota minun olisi jatkettava yksin joka kuukausi. Yhteiset säästöt jaettiin niin, että sain tuskin 10% sillä verukkeella, että olin ollut kotona enkä tuottanut suoraan tuloja. Olet laskenut kaiken todella hyvin. Onnistuit jopa nielemään viimeisenkin euron siitä rahasta, jonka äitini sai myymällä maansa. Nostin katseeni mieheen, jonka kanssa olin jakanut sängyn, ja puhuin rauhallisuudella, joka yllätti minut itsenikin. Aleksi hymyili kylmästi. Hänen silmissään ei ollut mitään muuta kuin halveksuntaa. Laki puhuu todisteiden kautta. Omistuskirja on isäni nimissä. Millä oikeudella vaadit mitään? 3 vuoden avioliittomme kunniaksi jätän sinulle auton. Allekirjoita nopeasti, sillä minulla on muita asioita hoidettavana. En vuodattanut ainoatakaan kyyneltä. Ehkä olin jo itkenyt tarpeeksi kaikkina niinä öinä, jotka olin viettänyt yksin sängyssä, tai ehkä näin vihdoin pohjaan asti sen miehen julmuuden, joka seisoi edessäni. Otin kynän ja allekirjoitin päättäväisesti asiakirjan alareunaan. Kun olin valmis, en sanonut enää mitään. Menin suoraan makuuhuoneeseen. Minulta kului vain 15 minuuttia laittaa muutama vaate ja henkilökohtaiset asiakirjat pieneen matkalaukkuun. Vedän sen kohti ovea ja jätin taakseni miehen, joka hymyili ylimielisesti. Helsinki kylpi katuvalojen kellertävässä valossa. Otin taksin ja menin Maaretin asuntoon, ainoan todellisen ystäväni luo, joka oli aina valmis avaamaan oven mihin vuorokauden aikaan tahansa. Heti kun istuin autoon, puhelin värisi laukussa. Se oli viesti tuntemattomasta numerosta, mutta tiesin hyvin, keneltä se tuli. Venla, nuori ja kaunis rakastajatar, johon Aleksi oli mielettömästi pakkomielteinen. Kiitos, että luovutit paikkasi minulle. Huomisesta alkaen Aleksi ja minä aloitamme uuden elämän. Pidä hauskaa, kun lähdet tyhjin käsin. Katsoin provokaatiota näytöllä ja huulilleni nousi jäinen hymy.
Estin numeron ja poistin kaikki yhteystiedot sekä valokuvat, jotka liittyivät petturiin. Se avioliitto oli kuollut, minun ei tarvinnut säilyttää sen tuhkaa jatkaakseni itseni kiduttamista. Sinä yönä, maatessani Maaretin pehmeällä patjalla, nukuin niin kuin en ollut nukkunut 3 vuoteen. En säpsähdellyt odottaessani mieheni palaavan kotiin. En enää kantanut ahdistusta appivanhempieni arvostelevista katseista. Ensimmäistä kertaa pystyin hengittämään syvään ja vajoamaan uneen ilman, että toisen naisen hajuvesi Aleksin paidassa vainosi minua. Aamulla 7, kun valo vasta siivilöityi sälekaihtimien raoista, puhelin alkoi soida lakkaamatta. Näytöllä näkyi tuntematon lankapuhelinnumero. Heräsin, nousin istumaan ja vastasin. Halo. Toisesta päästä kuului miehen matala ja hyvin vakava ääni. Hyvää huomenta. Puhunko rouva Julia Rantalan, herra Aleksi Rantalan puolison kanssa? Kyllä, minä olen. Kenen kanssa puhun? Vastasin samalla kun tunne siitä, että jotakin hirvittävää oli tapahtunut, alkoi hiipiä sisälleni. Täällä puhuu rikoskomisario Helsingin poliisilaitokselta. Olen pahoillani, mutta minun täytyy kertoa teille ikävä uutinen. Herra Aleksi Rantala on menehtynyt viime yönä eräässä hotellissa. Pyydämme teitä ottamaan henkilöllisyystodistuksen mukaan ja saapumaan mahdollisimman pian antamaan lausunnon sekä tunnistamaan vainajan. Uutinen iski kuin salama, mutta kummallista kyllä en tuntenut huimausta enkä kipua. Kättäni, joka puristi puhelinta, ei vapissut. Kysyin rauhallisesti, äänellä joka oli tasainen kuin syksyinen järvi. Mikä oli kuolinsyy, komisario? Oikeuslääkärin alustavan arvion mukaan akuutti sydäninfarkti. Vainaja oli käyttänyt runsaasti alkoholia ja potenssilääkkeitä ennen seksuaalista kanssakäymistä. Yhdistelmä rasitti sydäntä liikaa ja aiheutti romahtamisen. Tapahtumahetkellä hänen kanssaan oli nainen nimeltä Venla Saarinen, jota kuulustellaan parhaillaan poliisilaitoksella. Pyydämme teitä tulemaan välittömästi yhteistyöhön selvitysten vuoksi. Hyvä on. Olen siellä puolen tunnin kuluttua. Lopetin puhelun ja laskin puhelimen hitaasti pöydälle. Maaret tuli keittiöstä 2 lämpimän maitokaakaomukin kanssa. Nähdessään minut istumassa sängyllä kaukaisuuteen tuijottaen hän tuli lähemmäs. Mitä tapahtui? Tekikö se kurja sinulle taas jotakin likaista? Aleksi on kuollut. Sanat tulivat kuivina. Maaret säpsähti ja oli vähällä pudottaa mukit. Mitä? Vitsailetko? Poliisi soitti juuri. Hän kuoli viime yönä sydänkohtaukseen hotellissa. Hän oli juonut ja ottanut liikaa stimuloivia lääkkeitä ollessaan Venlan kanssa. Kerroin puhelusta lähes luonnottomalla selkeydellä, kuin olisin puhunut täydellisestä vieraasta. Kohtalo osaa olla julma ja ironinen. Edellisenä iltana tuo mies oli heittänyt eron paperit kasvoilleni, hylännyt naisen, joka oli seissyt hänen rinnallaan silloin, kun hänellä ei ollut mitään, ja juossut rakastajattarensa syliin. Hän oli varma siitä, että oli vienyt minulta kaiken omaisuuden ja työntänyt minut jyrkänteen reunalle. Silti sinä aamuna, juuri sinä päivänä, jolloin meidän piti jättää sopimus käräjäoikeuden ja katkaista laillisesti jokainen side, kuolema oli koputtanut hänen ovelleen. Aleksi ei kuollut rauhallisesti tai arvokkaasti, vaan nöyryyttävissä ja häpeällisissä olosuhteissa. Menin kylpyhuoneeseen ja pesin kasvoni kylmällä vedellä. Peilissä näin yhä nuoren naisen, mutta silmät olivat perhemyrskyjen kovettamat. Heikkoudelle ei ollut tilaa. Kokosin hiukseni ja puin tumman, tyylikkään jakkupuvun. Matkani kohti oikeutta ei ollut päättynyt. Se oli juuri siirtynyt paljon dramaattisempaan ja armottomampaan vaiheeseen. Otin laukkuni, lähdin ulos ja suuntasin poliisilaitokselle. Astuessani rakennukseen minut ympäröi kylmä ja ankara ilmapiiri. Tapauksesta vastaava rikoskomisario otti minut suoraan toimistossaan vastaan ja näytti Aleksin puhelimen, joka oli löydetty hotellihuoneesta ja kirjattu todisteeksi. Näyttö oli yhä päällä ja sisälsi viestejä, joita hän ei ollut ehtinyt poistaa. Lukiessani jokaisen sanan ymmärsin, kuinka syvälle ihmisen pahuus voi vajota. Aleksi kutsui minua sivistymättömäksi maalaiseksi typerykseksi, joka kelpasi vain keittiön ääreen. Mutta rakastajattaren vastaukset olivat vielä karmivampia. Venla pyysi häntä hempeällä sävyllä pääsemään nopeasti eroon minun muodostamastani esteestä. Hän oli jopa laatinut suunnitelman siitä, miten appivanhempani voitaisiin avioliiton jälkeen sijoittaa palvelutaloon, jotta asunto saataisiin haltuun ilman esteitä. Aleksi myötäili häntä, kehui hänen älykkyyttään ja käski odottaa kärsivällisesti.
Mikä katkera palkka 2 vanhukselle, jotka olivat hemmotelleet poikaansa koko elämänsä vain tullakseen muutetuiksi uhrilahjaksi hänen rakastajattarelleen. Juuri silloin kuulusteluhuoneen ovi avautui rajusti. 2 poliisia saattoi Venlaa käytävää pitkin. Jäljellä ei ollut mitään siitä ylimielisestä ja säihkyvästä aurasta, jolla hän oli provosoinut minua edellisenä yönä lähettämässään kuvassa. Edessäni seisoi nainen, jonka hiukset olivat sekaisin, meikki kyyneleistä levinnyt, vaatteet epäjärjestyksessä ja alkoholin haju vahvana ympärillä. Heti minut nähdessään hän käyttäytyi kuin hukkuva, joka takertuu ainoaan kelluvaan esineeseen. Hän heittäytyi käsiini ja itki epätoivoisesti. Julia, todista puolestani. En tappanut Aleksia. Vannon, etten tehnyt mitään. Ole kiltti, auta minua. Irrotin itseni kylmästi, otin laukustani nenäliinan ja pyyhin ihon, jota hän oli koskettanut. Katseeni kiinnittyi naiseen, joka oli auttanut tuhoamaan perheeni. Rauhoitu. Tutkinta selvittää, että hän kuoli sydämen romahtamiseen sen kurittoman elämän vuoksi, jota te vietitte. Minä en voi todistaa pelastaakseni sinua. Minulla on kuitenkin yksi kysymys, johon sinun täytyy vastata. Minne mieheni säästöt katosivat? Venla säpsähti, käänsi katseensa pois ja kalpeni. Hän pudisti päätään liian nopeasti. En tiedä, mistä rahasta puhut. Käännyn komisariota kohti ja nyökkäsin päättäväisesti. Pyydän, että mieheni pankkitilit tarkistetaan huolellisesti. Olen yhä hänen vaimonsa ja tunnen saldot sekä normaalit tilitapahtumat. Tänä aamuna, kun kirjauduin pankin automaattiseen palveluun, huomasin jotakin erittäin poikkeavaa. Komisario avasi heti tietojärjestelmän ja ristiin tarkisti saatavilla olevat tiedot. Tulos ilmestyi näytölle selvästi. Hotellista tehtyä 112 puhelua edeltäneiden 20 minuutin aikana Aleksin puhelimella oli onnistuneesti tehty 150 euron tilisiirto tilille, joka oli avattu välikäden nimiin. Ainoa henkilö huoneessa, ainoa joka tunsi Aleksin puhelimen pääsykoodin oli Venla. Hän oli käyttänyt hyväkseen hetkeä, jolloin rakastaja sai sydänkohtauksen ja vääntelehti kivusta, siirtääkseen rahat sen sijaan, että olisi heti soittanut apua. Kun totuus paljastettiin, hänen hauras toivonsa romahti. Poliisi ilmoitti hänelle ankaralla äänellä, että hänet pidätetään virallisesti törkeästä varkaudesta ja avunannon laiminlyönnistä. Hänen epätoivoiset huutonsa kaikuivat kylmällä käytävällä. Minä seisoin kädet ristissä ja katsoin, kuinka hänet vietiin pois. Se, joka kylvää pahuutta, niittää myrskyä. Juuri kun olin saanut allekirjoitettua pöytäkirjan Aleksin henkilökohtaisten tavaroiden luovuttamisesta, ulkopihalta nousi sydäntä repivä huuto. Appi vanhempani juoksivat sisään hengästyneinä. Anoppini hiukset olivat sekaisin ja silmät verestivät. Hän eteni rintaansa hakaten. Appeni seurasi perässä kalpeana, äkisti vanhentuneena ja horjuen. Viranomaiset olivat ilmoittaneet heille muutamaa tuntia minua myöhemmin. Heti kun Anoppini näki minut odotustilan lähellä, hän syöksyi minua kohti kuin nuoli. Hän osoitti luisevalla sormellaan kasvojani ja sylki myrkyllisiä sanoja. Millainen vaimo sinä olet? Miehesi kuolee hylättynä hotellissa, etkä sinä edes tiedä, missä hän on. Olet häpeä, kirous tälle perheelle. Anna poikani takaisin. Hän oli jo lähes kohottamassa kätensä lyödäkseen minua, mutta peräännyin nopeasti ja väistin iskun. Silmissäni ei ollut enää entisaikojen pelkoa ja nöyryytystä. Kärsivällisyys oli loppunut yhdessä edellisen illan erosopimuksen kanssa. Avasin laukkuni, vedin esiin tahrattoman asiakirjakansion ja heitin sen pöydälle heidän eteensä. Katsokaa hyvin. Poikanne heitti nämä paperit kasvoilleni eilen illalla. Hän pakotti minut eroamaan, ajoi minut ulos kodista tyhjin käsin ja jätti minulle vuoren velkoja. Lähdin siitä talosta viime yönä. Siitä hetkestä lähtien se, elikö hän vai kuoliko, ei enää riippunut minusta. Appeni poimi sopimuksen vapisevin käsin. Pykälät ja Aleksin selkeä allekirjoitus jättivät hänet sanattomaksi. Anoppini jatkoi itsepäisesti poikansa puolustamista. Olet varmasti tehnyt jotakin väärää, jotta hän ajoi sinut pois. Poikani oli suuri asianajaja. Hän ei olisi koskaan kohdellut vaimoaan huonosti. Kaikki on sinun syytäsi. Minulta pääsi katkera naurahdus. Selaan puhelimeni näytölle Venlan edellisenä yönä lähettämän kuvan ja näytin sen läheltä.
Kuvassa Aleksi ja Venla olivat toistensa syleilyssä ja kilistivät 2 lasilla uudelle elämälleen. Alla näkyi hänen lähettämänsä pilkallinen viesti: "Tämän vuoksi poikanne ajoi minut pois. Hän petti minua. Hän meni hänen kanssaan hotelliin, joi liikaa, otti liikaa stimuloivia lääkkeitä ja kuoli. Kukaan ei tappanut häntä. Hän tuhosi itse itsensä. Ja nainen tässä kuvassa suunnitteli lähettävänsä teidät palvelutaloon saadakseen asunnon itselleen." Lausuin jokaisen sanan selvästi. Anoppini jähmettyi näytön edessä. Juuri sillä hetkellä Venla saatettiin kuulusteluhuoneesta kohti sellejä. Nähdessään naisen, joka oli myötävaikuttanut poikansa kuolemaan ja suunnitellut omaisuuden varastamista, Anoppini päästi raivonkarjaisun ja syöksyi hänen kimppuunsa kuin peto. "Kirottu nainen, sinä tapoit poikani. Halusitko varastaa kotini? Anna poikani elämä takaisin." Hän tarttui Venlan takkuisiin hiuksiin, veti päätä taaksepäin ja alkoi läimiä häntä yhä uudelleen. Poliisilaitos räjähti kaaukseen. Venlan huudot, Anoppini solvaukset ja poliisien äänet, jotka yrittivät erottaa heidät, sulautuivat korvia huumaavaksi meluksi. Appeni romahti penkille, toinen käsi rinnallaan ja hengitys raskaana. Minä peräännyin turvalliseen nurkkaan ja katsoin tuon perheen tragediaa. Ihmiset olivat kerran käyttäneet valtaansa tallatakseen minut, tuhosivat nyt toisiaan raivossa ja nöyryytyksessä. Kaikki oli raa'an todellista, ja silti sisälläni kasvoi valtava rauha. Suuren ponnistelun jälkeen poliisit saivat Anoppini irti rakastajattaresta. Hän haukkoi henkeä hiukset sekaisin ja vaatteet epäjärjestyksessä. Kun raivo oli purettu, hän kääntyi minua kohti katseessa sekoitus anelua ja vanhaa määräilevyyttä. Myös Appeni lähestyi jalkojaan laahaten. "Julia", hän sanoi käheällä äänellä, "lopulta olet yhä Aleksin laillinen vaimo. Sinun täytyy täyttää velvollisuutesi. Nyt kun poikaamme ei enää ole, kehen 2 vanhaa ihmistä voi nojata, hoida miehesi vainajanäyttö ja hautajaiset, niin kuin vaimon kuuluu." Suoristauduin, ristin kädet rinnalleni ja katsoin heitä silmiin. Vaimon velvollisuus. Mikä naurettava sana. Miksei kukaan muistanut sitä, kun minut heitettiin kadulle keskellä yötä? Älkää unohtako sopimusta, jonka juuri luitte. Eilen illalla poikanne julisti, että meidän välillämme kaikki oli ohi, ja ajoi minut ulos tehdäkseen tilaa rakastajattarelleen. Nyt kun hän on kuollut omien ylilyöntiensä vuoksi, vaaditteko minua palaamaan uskollisen vaimon rooliin? Kieltäydyn järjestämästä yhtään mitään. Anoppini silmät laajenivat, valmiina käyttämään tavallista röyhkeyttään. Hän laittoi kädet lanteilleen. "Älä ole kiittämätön. 3 vuotta söit meidän kodissamme poikani rahoilla. Nyt kun hän on maan alla, haluat pestä kätesi ja lähteä. En antanut hänen lopettaa. Puhutaan siis rahasta ja lasketaan kunnolla. Asuntoa varten, jossa te asutte Helsingissä, äitini maksoi 50 € käsirahaa myytyään tuskalla Hämeessä perityt maat. Te pakotitte minut hyväksymään, että asunto merkittiin Appeni nimiin. Nyt vaadin takaisin nuo 50 €, jotka äitini ansaitsi hiellä ja kyynelillä. Muussa tapauksessa vien teidät oikeuteen." Heti kun Anoppini kuuli rahasta, hän virkosi ja alkoi kiistää kaiken kaikkien edessä. "Puhut ilman todisteita. Omistuskirja on mieheni nimissä, joten talo kuuluu meidän perheellemme. Millä asiakirjalla voit vaatia niitä rahoja? Mitään oikeudenkäyntiä ei tule. Meillä ei ole rahaa." Hymyilin kylmästi. Ahneus sokeuttaa. Otin askeleen eteenpäin ja madalsin ääntäni, mutta jokainen sana painoi kuin kivi. "Luuletteko, että elin 3 vuotta Aleksin kanssa tietämättä, miten hän työskenteli? Hän oli erikoistunut kiinteistöriitoihin. Tiedän, kuinka monta laitonta palvelusta, väärennettyä asiakirjaa ja pimeää maksua hän otti asiakkailta. Minulla on kopiot maksuista, sähköposteista ja sopimuksista USB-muistilla. Ellette palauta äidilleni 50 €, luovutan kaiken syyttäjälle, poliisin talousrikosyksikölle, verohallinnolle ja Suomen asianajaliiton valvontaelimille. Silloin ei tahraannu vain poikanne nimi. Teidän omaisuutenne voidaan takavarikoida ja tutkia. Miettikää tarkkaan." Uhka iski heihin kuin ämpärillinen jäistä vettä. Appeni muuttui valkoiseksi ja veti nopeasti vaimoaan käsivarresta. Anoppini avasi ja sulki suutaan saamatta ulos uutta loukkausta.
He tiesivät, että puhuin totta. He tunsivat poikansa hämärät liiketoimet liiankin hyvin. Nurkkaan ajettuina he vetäytyivät sivummalle päät painuksissa, eivätkä enää uskaltaneet vaatia minua hoitamaan hautajaisia. Kun astuin ulos poliisilaitokselta, aamun aurinko valaisi jo Helsingin katuja. Kävelin läheiseen kahvilaan ja tilasin höyryävän kuuman cappuccinon rauhoittuakseni näiden järkyttävien tuntien jälkeen. Puhelin värisi laukussa. Näytölle ilmestyi useita pankki-ilmoituksia ja yksi vastaamaton puhelu vakuutusyhtiöstä. Luin viestit tarkasti. Aleksin nimissä olevien tilien saldot näyttivät lukuja, jotka saivat minut haukkomaan henkeä. 200 euroa määräaikaistalle tuksissa ja lisäksi 100 euroa sijoitusrahastoissa. Se oli rahaa, jota hän oli pitkään piilotellut selkäni takana. Hän sai minut tuntemaan syyllisyyttä jokaisesta ruokakauppaan käytetystä eurosta ja vaati minua maksamaan autolainan, samalla kun hän piti varallisuutta piilossa. Ennen kuin ehdin täysin käsittää löytöä, puhelin soi taas. Vastasin. Hyvää huomenta. Puhunko rouva Julia Rantalan kanssa? Soitan vakuutusyhtiöstä. Olemme saaneet tiedon miehenne, herra Aleksi Rantalan, kuolemasta. Otamme osaa. Soitan selittääkseni henkivakuutuksen korvausmenettelyn. Rypistin kulmiani. Minkä vakuutuksen? Herra Rantala otti 3 kuukautta sitten 500 euron henkivakuutuksen. Vakuutuksessa teidät on merkitty ainoaksi edunsaajaksi nimellä, henkilötiedoilla ja puolison asemalla. Teidän täytyy toimittaa meille kuolintodistus, virkatodistus ja vaaditut asiakirjat korvauksen käsittelyn käynnistämiseksi. Sydämeni nytkähti. 500 euron vakuutus sekä 300 euroa talletuksissa ja sijoituksissa. Yhteensä 800 euroa, summa jota en ollut koskaan uskaltanut kuvitella. Mikä ironia. Aleksi oli ottanut vakuutuksen juuri aikana, jolloin valmisteli eroa elääkseen Venlan kanssa. Todennäköisesti hän aikoi vaihtaa edunsaajan heti, kun sopimuksemme olisi jätetty käräjäoikeuteen ja saanut vaikutuksen. Mutta kohtalolla oli toiset suunnitelmat. Edellisenä iltana allekirjoitetulla paperilla ei ollut vielä mitään oikeusvaikutusta. Siitä puuttuivat hakemuksen jättäminen, vahvistaminen ja tarvittavat vaiheet. Minä olin yhä hänen vaimonsa ja olemassa olevan testamentin mukaan pääasiallinen perijä. Hän oli laskenut kaiken työntääkseen minut rotkoon, jättääkseen minut ilman mitään ja nauttiakseen rahoista rakastajattarensa kanssa. Hän ei laskenut sitä, että kuolema tulisi muutamaa tuntia ennen käräjäoikeutta. Aleksi oli lähtenyt jättäen kaiken taakseen. Omaisuus, jonka hän oli kerännyt samalla kun juoni vaimonsa tuhoamista, päätyisi juuri sen naisen käsiin, jonka hän oli julmasti hylännyt. Join kulauksen cappuccinoa. Kahvin kitkerä maku jätti kurkun perälle odottamattoman makeuden. 3 miniänä vietetyn vuoden epäoikeudenmukaisuus ja nöyryytys alkoivat liueta. Se ei ollut taivaalta pudonnut lahja. Se oli kohtalon suoma korvaus uhratusta nuoruudestani ja äitini kuivuneista kyynelistä hänen kotikylässään. Nostin kasvoni ja hengitin syvään. Elämäni oli juuri kääntänyt sivua. Lähdettyäni kahvilasta menin suuren pankin pääkonttoriin Helsingin keskustaan aloittaakseni perinnön selvityksen. Istuin varallisuusasiakkaiden neuvotteluhuoneessa, jossa minut otti vastaan hyvin kohteliaasti konttorin johtaja. Hän tutki kansion, jossa olivat kuolintodistus, virkatodistus, rekisteröiti testamentti ja vahvistamaton avioero ja ositussopimus. Hän tarkisti jokaisen sivun ja nosti sitten katseensa ammatillisen hymyn kanssa. Rouva Rantala, olemme tarkistaneet herra Aleksi Rantalan 2 vuotta sitten tallettaman testamentin. Teidät on merkitty yleisperilliseksi 200 euron saldolle ja 100 euron sijoitussalkulle, huomioiden lainmukaiset perintöosuudet. Vainajan vanhemmat voivat vaatia lakiosaansa, mutta appenne hyväksi tehty asunnon omistusjärjestely on arvioitava osana kokonaisperintöä ja se saattaa jo kattaa heidän asemansa laajasti. Lakiosastomme auttaa teitä perunkirjoituksessa, perinnön vastaanottamiseen liittyvissä notaaritoimissa ja verojen maksamisessa. Nyökkäsin, allekirjoitin pankin neuvonantajille tarvittavan valtakirjan ja otin alkuperäiset asiakirjat takaisin. Kynän pitäminen sormissani vaatiakseni sitä, mikä minulle laillisesti kuului, antoi vapauden tunteen, jota on vaikea kuvata. Heti kun astuin ulos pankin suuresta lasiovesta, puhelin soi.
Näytöllä näkyi tuntematon numero. Vastasin. Sinä olet Julia, eikö? Olen Paula, Venlan sisko. Ääni oli ylimielinen eikä siinä ollut pisaraakaan kunnioitusta. Pysähdyin jalkakäytävälle Lehmuksen varjoon. Miksi soitat? Sisaresi on pidätettynä. Sinun pitäisi huolehtia hänestä. Paula maiskautti kieltään kärsimättömästi. En soita siskoni vuoksi. Vaadin, että palautat meille merkkilaukut, merkkivaatteet ja timanttisormuksen, jotka Aleksi oli antanut hänelle. Ne ovat Venlan asunnossa, mutta minulle kerrottiin, että olet vaihtanut lukon. Ne olivat henkilökohtaisia lahjoja. Sinulla ei ole oikeutta takavarikoida niitä. Purskahdin nauruun, joka oli täynnä halveksuntaa heidän tyhmyyttään ja ahneuttaan kohtaan. Sitten ääneni muuttui kylmäksi. Kuuntele tarkasti, Paula. Kaikki ne laukut, vaatteet ja sormus on maksettu rahalla, joka vietiin avioliiton yhteisistä varoista. Aleksilla ei ollut oikeutta tyhjentää perhevarallisuutta ylläpitääkseen rakastajatarta ilman suostumustani. Voin nostaa siviilikanteen saadakseni takaisin joka ikisen sentin niiden tavaroiden arvosta. Lisäksi sisaresi uhkaa ankara tuomio siitä, että hän siirsi 150 euroa Aleksin tehdessä kuolemaa. Haluatko, että teen vielä ilmoituksen kätkemisestä ja varastetulla rahalla ostettujen tavaroiden hallussapidosta, jotta sinutkin vedetään mukaan? Hänen aggressiivisuutensa katosi välittömästi. Toisessa päässä kuului vain kiihtynyt hengitys. En antanut hänelle aikaa selitellä. Älä koskaan enää etsi minulta mitään. Jos soitat vielä tai yrität häiritä minua, asianajajani puhuu poliisille sinun mahdollisesta osuudestasi laittomasta alkuperästä olevien tavaroiden hallussa pitämiseen. Lopetin ja estin numeron. Keskipäivän aurinko painoi että laki ja alistumisesta vapautuneen naisen päättäväisyys voivat olla pelottavia. Seuraava pysähdyspaikka oli lakitoimisto Kalasataman korkean toimistotalon 15. kerroksessa. Se oli projekti, jonka Aleksi oli aloittanut 3 vuotta aiemmin yhdessä yhtiökumppaninsa Eero Salmen kanssa. Muistin täydellisesti perustamispäivän. Olin kerännyt 35 euroa omista säästöistäni ja perheeltäni saamastani rahasta ja luovuttanut sen Aleksille aloituspääomaksi. Luottaen mieheni olin hyväksynyt ajattelematta, että kaupparekisteriin merkittäisiin vain Aleksin ja Eeron nimet. 3 vuoden ajan aina kun menin toimistoon viemään miehelleni lounasta, Eero ja työntekijät katsoivat minua halveksivasti pitäen minua tietämättömänä kotirouvana, joka eli puolisonsa lahjakkuudella. Kävelin suurten lasiovien läpi. Työntekijät seisoivat pienissä ryhmissä kuiskimassa Aleksin äkillisestä ja skandaalinkeryisestä kuolemasta. Nähdessään minun astuvan sisään tyylikkäässä mustassa jakkupuvussa ja rauhallisin kasvoin he vaikenivat ja siirtyivät päästääkseen minut ohi. Menin suoraan Eeron toimistoon ja avasin oven koputtamatta. Hän istui työpöytänsä takana järkyttyneenä ja huolissaan toimiston tulevaisuudesta pääosakkaan menettämisen jälkeen. Kun hän näki minut, hän nousi ylös huonosti peitellyn yllätyksen ja pakotetun hymyn kanssa. Julia, kuulin Aleksista. Se on kauhea menetys. Mutta mitä sinä täällä nyt teet? Oletko jo järjestänyt hautajaiset? Perheen naisten pitäisi huolehtia sellaisista asioista. Holhoava sävy oli täsmälleen sama kuin aina. Istuin rauhallisesti sohvalle työpöytää vastapäätä, laskin laukkuni viereeni ja lomitin kädet. Eero, en tullut itkemään enkä pyytämään apua hautajaisiin. Olen täällä Aleksi Rantalan testamenttiperillisenä selvittämässä tämän toimiston omistusta ja taloudellisia suhteita. Eero kohotti kulmiaan ja hymy katosi. Hän nojautui tuolinsa selkänojaan, risti käsivartensa ja yritti pelotella minua ammatillisella kielellään. Julia, olet väärässä. Yhtiö on Aleksin ja minun nimissäni. Nyt kun hän on kuollut, johtaminen kuuluu minulle. Sinä olit vain hänen vaimonsa, kotirouva, joka ei tunne yhtiöoikeutta, et voi puuttua liiketoimintaan. Mene kotiin ja odota. Kun minulla on aikaa, lasken jonkin summan, jonka voin tarjota sinulle moraalisena tukena. Katsoin häntä suoraan silmiin ja hymyilin kylmästi. Jokainen seuraava sana käytti täsmällistä terminologiaa, jota hän ei odottanut minulta. Älä yritä pelotella minua. 3 vuotta sitten minä siirsin 35 euroa henkilökohtaiselta tililtäni tilille, jota käytettiin Aleksin toiminnan perustamiseen. Minulla on pankkikuitit, sähköpostit ja meidän 3 välinen sisäinen sopimus tallessa. Yhtiöjärjestyksen, allekirjoitettujen sopimusten sekä osakkuutta,
ja perintöä koskevien siviilioikeudellisten sääntöjen perusteella vaadin Aleksin omistamaa 50% osuutta tai sitä vastaavaa lunastusarvoa. Eero kalpeni ja alkoi hikoilla toimiston valossa. En pysähtynyt. Olen palkannut riippumattoman tarkastusyhtiön tekemään täydellisen due diligence-selvityksen. Sinun täytyy toimittaa kassavirrat, konsultointisopimukset, laskut, kirjanpitokirjat ja jokainen tilitapahtuma viimeiseltä 3 vuodelta. Tiedän hyvin, että tämä toimisto on vastaanottanut pimeitä palkkioita, jotka liittyvät Aleksin hoitamiin hämärimpiin tapauksiin, ja tiedän, että myös sinä olet hyötynyt niistä. Sinä lunastat Aleksin osuuden läpinäkyvästi ja siirrät rahat kuolinpesän tilille tämän viikon aikana. Jos yrität piilottaa, siirtää tai kätkeä varoja, toimitan rinnakkaisen kirjanpidon syyttäjälle, poliisin talousrikosyksikölle, verohallinnolle ja asianajajaliiton valvontalautakunnalle. Silloin vaarannat paitsi toimiston sulkemisen myös asianajajalupasi väliaikaisen tai pysyvän menetyksen. Eeron kasvot olivat värittömät. Hän oli vihdoin ymmärtänyt, ettei hänen edessään ollut enää alistuva ja helposti peloteltava kotirouva, vaan nainen, joka tunsi hänen heikon kohtansa. Hän kaatoi itselleen lasillisen vettä vapisevin käsin ja joi pitkään ennen kuin nyökkäsi. Hyvä on, Julia, rauhoitu. Pyydän kirjanpitäjää laatimaan laskelmat heti. Ratkaisemme kaiken ystävällisesti ja oikein. Ei tarvitse mennä äärimmäisyyksiin. Nousin, suoristin takkini ja katsoin häntä sellaisen ihmisen ylpeydellä, joka oli viimein löytänyt äänensä takaisin. Täydellistä. Palaan perjantaina allekirjoittamaan pöytäkirjan ja vastaanottamaan maksun. Onnea toimiston johtamiseen. Käännyin ja poistuin. Korkojeni ääni kaikui käytävässä. Se arvokkuus oli juuri sitä, minkä ansaitsin vuosien halveksivien katseiden jälkeen. Täsmälleen viikko kohtalokkaan päivän jälkeen tilien, vakuutuksen ja toimisto-osuuden lunastuksesta tulleet rahat olivat turvassa minun nimissäni olevilla tileillä ja perintöneuvojien valvonnassa. Pitäessäni kädessäni pankkikorttia, joka oli liitetty valtavaan summaan, ensimmäinen ajatukseni ei ollut ostaa luksuseneitä tai lähteä ylellisille matkoille. Näin vain äitini kotikylässään kumartuneena työn ääreen. Hän oli tuskalla myynyt vanhan punakattoisen hirsitalon ja maat, jotka olivat kuuluneet perheellemme sukupolvien ajan, kerätäkseen 50 euroa tyttärensä avioliittoa varten. Minä olin sallinut mieheni perheen riistää häneltä kaiken. Surun solmu täytti rintani. Päätin ottaa ensimmäisen junan Hämeeseen. Kun saavuin, maisema tuntui yhtä tutulta kuin aina. Kulin hiljaisia teitä pitkin vanhalle perhetilallemme, jossa asui nykyään keski-ikäinen pariskunta, joka oli ostanut sen muutamaa vuotta aiemmin. Nyt kun minulla vihdoin oli tarvittavat resurssit, tarjosin epäröimättä lähes kaksinkertaisen markkinahinnan, niin edullisen tarjouksen edessä omistajat suostuivat allekirjoittamaan esisopimuksen vielä samana iltapäivänä. Sovimme menevämme notaarin luo seuraavassa kuussa lopullista kauppaa varten, mutta he antoivat minulle avaimet heti. Pitäessäni vanhan kotimme avaimia kädessäni tunsin kyyneleiden nousevan. Maa, joka säilytti lapsuuteni ja äitini koko elämän työn hien, oli palaamassa perheelle, jolle se kuului. Kuljin tuttua polkua vaatimatonta mökkiä kohti, jonka kaukaiset sukulaiset olivat lainanneet äidilleni ja jossa hän oli asunut viimeiset 3 vuotta. Kun hän näki minut kynnyksellä, hän pudotti puhdistamansa vihannekset ja juoksi luokseni. Hänen hiuksensa olivat harmaantuneet ja silmäkulmien rypyt syventyneet. Huomatessaan, että saavuin yksin matkalaukun kanssa, hän kysyi huolestuneena, milloin tulit? Mikset ilmoittanut? Olisin tullut hakemaan sinut. Entä Aleksi? Oletteko taas riidelleet, tyttäreni? Halasin häntä ja hengitin hänen kuluneiden vaatteidensa tuttua tuoksua. Jokainen viime vuosien paino ja kärsimys tuntui liukenevan siihen lämpöön. Hymyilin ja yritin pitää ääneni vakaana. Äiti, tästä lähtien tulen asumaan lähellä sinua. Aleksi on kuollut. Se on pitkä tarina ja kerron sen rauhassa. Mutta tänään toin sinulle lahjan, jolla ei ole hintaa. Otin laukusta avainnipun ja esisopimuksen ja laskin ne varovasti hänen työn kuluttamiin käsiinsä. Hän katsoi hämmentyneenä ensin avaimia ja sitten asiakirjaa, jossa hänen nimensä näkyi tulevana omistajana. Mikä tämä on, Julia? Miksi tässä on meidän vanhan talomme papereita?
Käytin minulle kuuluneet rahat ostaakseni sen takaisin. Meidän ei enää tarvitse asua lainatussa talossa. Palaamme omaan kotiimme, äiti. Hän jäi liikkumattomaksi. Hänen luiset sormensa silittivät vapisten jokaista sivua. Kyyneleet putosivat ja kastelivat paperin. Sitten hän puristi minut kovaan halaukseen ja purskahti itkuun. Ne olivat vapautuksen ja ehdottoman onnen kyyneleitä. Vuosien nöyryytyksen jälkeen, jonka hän oli kestänyt tyttärensä vuoksi, seisoimme pihalla sylikkäin ja itkimme. Kaikki tuo omaisuus oli lopulta vain lukujen sarja. Sen suurin arvo oli siinä hymystä ja rauhasta, joka palasi ihmiselle, jota rakastin enemmän kuin ketään muuta. Vanha punakattoinen hirsitalo oli palannut meille, ja uusi alku täynnä rakkautta odotti. Palattuani Helsinkiin matkan jälkeen sydämeni tuntui kevyeltä, kuin olisin vapautunut 1000 kilon kivestä. Sinä iltana kutsuin Maaretin, ystävän, joka oli seissyt rinnallani pahimpina hetkinä, illalliselle yhteen keskustan tyylikkäimmistä ravintoloista. Lämpimien lamppujen valossa, hiljaisen musiikin soidessa taustalla, kohotimme lasit erinomaisella punaviinillä vapautukseni kunniaksi. Maaret katsoi minua ylpeänä ja hymyili. Pääsit vihdoin ulos siitä helvetistä, Julia. Katso itseäsi, olet kaunis, itsenäinen ja olet saanut arvokkuutesi takaisin. Se kelvoton ei koskaan ansainnut sinunlaistasi naista. Join pienen kulauksen viiniä. Aleksista puhuminen ei enää nostanut vihaa tai surua. 3 vuotta kestänyt avioliitto tuntui nyt pahalta talviflunssalta. Kun sairaus menee ohi, keho on väsynyt, mutta puolustuskyky vahvempi. Minä olin parantunut. Otin puhelimen, avasin digitaalisen arkiston, jossa säilytin viimeisiä kopioita Aleksin ja hänen perheensä viesteistä ja kuvista, ja valitsin epäröimättä poista pysyvästi. Näytölle ilmestyi vahvistus, toiminto suoritettu. Pimeä menneisyys katosi jättämättä jälkeä. Poistin kaiken, mikä liittyy häneen, sanoin Maaretille. Huomisesta alkaen alan toteuttaa elämäni 3 tärkeintä projektia. Hän nojautui eteenpäin uteliaana. Mitkä? Ensimmäiseksi siirrän vakuutuksen, perinnön ja osuuden lunastuksen rahat pitkäaikaisiin sijoituksiin, turvallisiin arvopapereihin ja suojatuille tileille. Tarvitsen vakaan taloudellisen perustan. Nostin toisen sormen. Toiseksi etsin heti huomenna hyvän rakennusliikkeen kunnostamaan äitini talon kokonaan. Hän on kärsinyt koko elämänsä. Haluan, että hänen vanhuutensa on rauhallinen ja mukava. Hengitin syvään. Silmissäni paloi uusi päättäväisyys. 3. ja tärkeimpänä, jatkan oikeudellista polkua, jonka hylkäsin perheen vuoksi. Suoritan oikeustieteen opinnot loppuun, hankin harjoittelun, suoritan asianajajatutkinnon ja liityn asianajajaliittoon. Aiemmin uhrasin intohimoni tullakseni Aleksin kotirouvaksi. Nyt seison omilla jaloillani. Minusta tulee osaava juristi ja käytän lakia puolustaakseni haavoittuvassa asemassa olevia naisia, jotta he eivät kokisi niitä epäoikeudenmukaisuuksia, joita minä koin. Maaret taputti innostuneesti silmät kosteina liikutuksesta. Se on upeaa. Tiesin aina, että pystyt siihen, malja tulevalle asianajajalle. Lasien kilahdus kaikui ravintolan lämpimässä ilmapiirissä ja sulautui 2 vapaan, omasta itsestään päättävän naisen hymyihin. Seuraavana aamuna Helsingin taivas oli kirkas ja pilvetön, ja kultaiset säteet tanssivat puiden lehdillä. Lähdin Maaretin asunnosta yllään uusi beige takki, tyylikäs ja moderni. Kävelin katua pitkin pää pystyssä ja annoin raikkaan tuulen liikuttaa hiuksiani. Taakseni jäi traaginen avioliitto, haudattuna menneisyyteen yhdessä ahneiden ja julmien ihmisten kanssa, jotka maksoivat kalliin hinnan valinnoistaan. Edessäni uusi horisontti loisti aamun valossa ja näytti avaavan käsivartensa ottaakseen minut vastaan. Hymyilin ja kuljin varmoin askelin kohti täysin vapaata, arvokasta ja toivoa täynnä olevaa elämää. Jonkin ajan kuluttua iltapäivän aurinko siivilöityi juuri kunnostetun maalaistalomme katon läpi. Istuin vanhan kivikaivon vieressä ja puhdistin vihanneksia rauhallisesti. Pienestä keittiöstä kuului silloin tällöin äitini yskähdys, ja tuo kodikas ääni täytti minut valtavalla rauhalla. Myrskyt olivat ohi. Ihmiset, jotka olivat ahneuden vuoksi tallanneet moraalin, olivat joutuneet laskemaan päänsä ja maksamaan lain ja tekojensa seurausten edessä. Naisen elämä voi kulkea sameiden tai kirkkaiden vesien läpi, mutta hänen ei pitäisi koskaan alistua luovuttamaan kohtaloaan petoksen käsiin. Kun rakkaus päättyy,
Itsekunnioitus ja oman arvon tunne ovat asiat, joita ei saa menettää. Sen päästäminen irti, joka ei ansaitse meitä, ei ole tappio. Se on tapa avata ovi kirkkaimmalle uudesti syntymällemme.